Terve, terve, se on Lakko täällä taas. Nyt mä pahoittelen, mulla on helvetimoinen kiire, mä en pysty tekemään mitään räppiä tällä kertaa. Razer on taser, sellamattaa sut jos oot hater. Oh hello motherfucker, sia later, alligator. Ja talos istutaan, en uskalla ulos astua. Ei pysy aloillaan, omilla avuillaan, anna näitten rumitten maatua. Saatana ei ollu sattumaa, sija ylöspäin kohti parempaa. Ei mulla oo mitään hajuaa, mitä tää tulee MV3-mosta. Hyysdeoksi sai sen aikaiseksi, oli tarkoituskin tulla oksennuskin. Mut siinä se oli, that's it. Tähän veettävä joku raja, englanniksi Lymi. Lymi. Polar Style. Älä sekata mun päätä enempää, nyt on maanantai. Tai, anna mennä vain. Sain vaivan varhain. Tuo tuntuja aivoissain. Yhtä räjättävää kuin Dynamite. Noni mitä on kakkos siellä? Ei olla mansikkatilällä, nuketani pihällä. Mut ajatella, että näitten vihujen päivät on pilalla. Mitä korkeampi puu, sitä kovempaa se kaatuu. Mut mitä korkeampi sija, sen paremmat se maistuu. Kratsik, kratsik. Ja tää on free for all matsi. Syö joulutorttuat natsi. MC Hammer can't touch this. No niinpä, niin riittää riimiä. Tiippii pihtiä, ei kritiikkiä. Mut siispä siis otan siitäkin. Niin tässä lisää random shitti. Vesi hiisi, siisi hississä. Kielisolmus mutsis tississä. Mitä mä just sanoin, ei ku häh? Mitä? Ain't nobody got time for this. Ja normaali sanoin meikä häippää tätä, että lähettäkää klippejä. Ja muistakaa jättää tykkäys tälle videolle, se oli Lakko täällä. Peace!